Moikka moi kaikki. Tervetuloa Healthy Akatemian webinaariin. Meillä on tänään aiheena akkuihin virtaa kehon ja mielen yhteistyöllä. Ja minä olen Ratkon Kimmo, toimin työterveyspsykologina tuolla Healthissä ja olen koulutukseltani psykologian maisteri ja sitten fysioterapeutti. Ja tästä juontaa ehkä oma kiinnostukseni tähän aiheeseen. Kiitos kaikille, oli tullut jo kysymyksiä ennakkoon ja meillä on aika kunnianhimoinen tavoite, että on 20 minuuttia tähän tiiseriin varattu, eli valitettavasti kaikkeen ei ennätetä vastaamaan, mutta tosi hyviä kysymyksiä oli ja toivottavasti pystytään jatkossa vielä enemmän näihin paneutumaan, mutta niihin, mihin ennätetään tässä, niin niihin kyllä paneudutaan. Mennään vaan eteenpäin, eli tänään tavoitteena meillä olisi vähän lisätä tietämystä kehon ja mielen yhteistyöstä ylipäänsä sekä tarjota jotain konkreettista kotiin vietävää. Me tehdään pari semmoista lyhkäistä harjoitusta ja toivon, että heittäydytte niihin ihan täysillä kokeilemaan. Ja paljon muutakin, mistä voitaisiin puhua, eli on psykofyysisen fysioterapian tämmöinen fysioterapian erikoisala, mistä voitaisiin keskustella, tai sitten voitaisiin vaikka kylmäaltistuksista ja tosi pop on miettiä vaikka ihmisen faskioita, miten vaikuttaa, mutta meillä valitettavasti aika rajallinen, niin keskitytään tänään oikeastaan, tullaan keskustelemaan mindfulnessista, tullaan keskustelemaan kehon rentoutumisesta ja hengitysharjoituksista. Nämä oli vähän toiveena ja näihin me pyritään vastaamaan. Mutta pohjalle on pari sanaa syytä sanoa hermostosta. Hermosto kytkeytyy tosi olennaisesti meidän palautumiseen. Ja hermosto voidaan jaotella sijainnin mukaan keskushermostoon ja ääreishermostoon, mutta se voidaan myös jaotella toiminnallisesti. Toiminnallisesti, kun tätä jaotellaan, niin hermosto ajatellaan, että se on tahdonalainen hermosto, joka hermottaa muun muassa meidän luustolihasten toimintaa. Jos me annetaan käsky, että nosta peukaloa, niin viesti menee perille. Mutta toisaalta autonominen hermosto, nimensä mukainen tämmöinen itsenäinen hermosto, toimii tämän kanssa vähän niin kuin Aisa parina. Ja autonominen hermosto vaikuttaa meidän sydämen sykkeeseen, hengitykseen, myös meidän vatsan toimintaan ja monen muuhun asian elimistössä. Sitten tämmöinen ehkä olennainen jako, kun puhutaan kuormituksesta ja palautumisesta, on, että tuo autonominen hermosto vielä jaetaan sympaattiseen hermostoon, joka valmistaa meitä toimintaan. Ja stressireaktio on tyypillinen sitten, että se sympaattinen sytyttää, muistisääntö tähän, ja palautuminen on sitten parasympaattisen hermoston toimintaa. Eli parasympaattinen hermosto mahdollistaa meidän palautumisen ja että meidän energiavarastot täydentyy. Jos te lähdette perehtyä tähän aiheeseen enemmän, niin vuoren varmasti törmätte tämmöiseen kuin vagushermoon. Se on suomeksi kiertäjähermo, se on meidän 10. aivohermo, se on puhutaan, että se on tuon parasympaattisen hermoston tärkein hermo. Se hermottaa muun muassa kytkeytymään sydämen toimintaan, hengitykseen, vatsalaukkuun, kurkun päähän, monen eri asian. Ja ollaan huomattu, että hengityksellä me voidaan siihen vaikuttaa hyvin. No, kehon ja mielen yhteistyössä tästä kuormittumisessa ja palautumisessa, niin hyvä muistaa, että keho ja mieli on koko ajan yhteistyössä. Olisi vähän keinotekoista edes pyrkiä erottelemaan näitä kahta toisistaan. Eli ihan koko aika tapahtuu tätä yhteistyötä ja hirmu hankala onkin erotella, että missä alkaa toinen ja missä loppuu toinen. Me voidaan mielenreaktioita myös paikallistaa aivoihin. Ihan kuvantamalla löydetään, että siellä tapahtuu fysiologisia reaktioita, kun me vaikka ajatellaan tiettyjä asioita tai ollaan voimakkaiden tunteiden vallassa. Kuten sanoin, stressitila viittaa tuohon sympaattisen hermoston aktivoitumiseen. Ja silloin fysiologisia reaktioita on, että syke ja verenpaine nousee, hengitys tihenee, me hikoillaan enemmän ja lihakset jännittyy. Psyykkisesti puolestaan me saatetaan olla levottomia, me ollaan aika valppaita. Muutoksia havaitaan meidän tunnetiloissa, ahdistuneisuuttakin voi olla, me ollaan ärsyyntymisherkkiä ja uni voi olla aika haasteellista. No sitten puolestaan, jos mietitään sitä parasympaattisen hermoston aktivoitumista ja palautumista, niin oikeastaan päinvastaisia reaktioita, eli syke hidastuu, hengitys vapautuu, lihakset rentoutuu
Ja psyykkisesti me tunnemme olomme virkeiksi, meidän tunne-elämä on enemmän balanssissa. Tarkkaavaisuus, keskittyminen parempaa, ärsyntymisherkkyys laskee. Eli nämä koko aika toimii vähän niin kuin kimpassa ja hyvä muistaa, että stressi on myös aina ja se ei haitallista ole todellakaan aina, mutta tärkeintä on sitten taas balanssissa. Miten me voitaisiin lisätä sitten meidän akkujen latautumista vähän tämän webinaarin otsikon mukaisesti? No toinen vaihtoehto on, jos meidän tämmöinen vaakakuppi on epätasapainossa, niin vähennetään täältä kuormittavia elementtejä. Tiputetaan meidän intensiteettiä, toimitaan enemmän levosta käsin. Tämä on se toinen vaihtoehto. Toinen vaihtoehto on, lisätään palautumista tänne enemmän nappuloita. Ja tämä on ehkä tämän päivän se pihvi, mihin tartutaan kohta. Ja alkuun haluan sanoa, että myös niin kuin, miten meidän keho ja mieli yhteistyö, niin siis unila, liikunta, ravinto on tähän siis ihan ABC. Tänään ei näihin paneuduta, mutta nämä sivuutetaan monesti tässä kontekstissa, mutta ne todella vaikuttavat meidän kehoon ja mieleen. Samoin meillä ei ole tänään aikaa perehtyä psykologisen palautumisen keinoihin enemmän, että siellä puhutaan monista eri malleista ja esimerkiksi suomalainen Anniina Virtanen tekee tässä aivan huikeata työtä ja suosittelen perehtymään hänen työhön näissä asioissa. Palautumiseen me voidaan vaikuttaa mielentaidoilla. Tänne esimerkiksi tupsahtaa tämä mindfulness näppärästi. Samoin rentoutumiskeinoilla ja hengitysharjoituksilla. Ja näihin meillä olisi tänään tarkoitus syventyä. Mennään ensiksi mindfulnessiin. Tämä onkin tunteita herättävä termi. Ja ihan ensi alkuun sanon, että en ole mindfulness-ohjaaja itse, mutta omasta ammatillisesta viitekehyksestä on hyvin kiinnostunut ollut asiasta ja perehtynyt tosi paljon ja pyrin teille tämmöisen ensipuraisun aiheeseen antamaan. Mitä se mindfulness on? No ehkä tanskenen yksi keskeisimmistä, jos ei keskeisin hahmo, on tämä John Kabat-Zinn, tämmöinen lääketieteen emeritusprofessori Massachusettsista, ja hän määrittelee mindfulnessin hetkestä toiseen eteneväksi, ei-tuomitsevaksi tietoisuudeksi. Toinen yleinen termi on hyväksyvää tietoista läsnäoloa. Mutta yhtä kaikki, mindfulness on mielentaito, jota voidaan harjoitella. Eli se ei ole tämmöinen on-off-ominaisuus, vaan se on ennemminkin tämmöinen aivan samalla tavalla, kun me voidaan fyysistä kuntoa treenata lenkkeilemällä tai vastusharjoittelulla, me voidaan meidän mielentaitoa harjoitella. On puhuttu, että mindfulnessissa myös keskitytään, miten suhtaudumme siihen, mitä elämässä tapahtuu. Se on tämmöistä suhdetoimintaa. Osa näkee jopa mindfulnessin elämäntapana, että se on kytkeytyy siihen, miten me olemme joka päivä. Tosi tärkeää miettiä, mitä mindfulness ei ole. Se ei varsinaisesti ole rentoutumiskeino. Väitän näin. Sen sivutuotteena voi tulla rentoutumista, mutta se ei ole sen pääfokus. Mindfulness ei myöskään ole mielen tyhjentämistä. Tämä on ehkä yleisin harhaluulo. Ja mindfulness on tosi arvolatautunut. Että senhän juuri, jos mietitään, niin on siellä buddhalaisuudessa paljon ja niin myös filosofian puolella. Mutta se ei myöskään ole uskonto. Ja se voi olla osa tämmöistä uskonnollista tai uskonnon harjoittamista, mutta tässä tulee monesti semmoista klikkiä, että osa pitää sitä hirmu tärkeänä, että se liittyy tähän ehkä hengelliseen elementtiin ja osa ei voi taas sietää tätä. Mutta mindfulnessia voi harjoittaa myös, vaikka ei liittyisi uskontoon tämä. No miten sitä voi harjoitella? Useita erilaisia variaatioita kehitetty, ja tämä on ollut tosi pop. Tunnetuin lienee tuo Mindfulness-Based Stress Reduction, joka on tämän John Kabat-Zinnin kehittelemä menetelmä. Mutta tyypillinen mindfulness-harjoitus on yksinkertaisuudessaan, että meidän mieli, kun lähtee vaeltamaan, niin se on normaalia, että se vaeltaa. Siinä ei ole mitään poikkeavaa. Niin me tiedostetaan tämä hyväksyvällä asenteella, se saa meitä ärsyttää, mutta näin vaan tapahtuu. Ja kun me tiedostetaan, niin tuodaan huomio takaisin esimerkiksi meidän hengitykseen ja aistitaan tätä hengitystä. Eli aina kun me huomataan ja tuodaan huomio takaisin, me ollaan tavallaan vähän niin kuin saatu plussapiste tässä.
vaikka se ei ole todellakaan tarkoitus. Tämä on sitä harjoittelua muun muassa. Miksi meidän kannattaisi harjoitella mindfulnessia? No, on huomattu tutkimuksissa, pieni varoituksen sana, nämä vähän osa suhtautuu ristiriitaisesti näihin, mutta on huomattu, että murehtiminen ja stressi vähenee. On huomattu, että positiiviset tuntemukset, luovuus, oppimiskyky ja muisti paranee. Fyysinen terveys ja vastustuskyky paranee. Tämä on ehkä omassa viitekehyksessä tosi tärkeää, että me tämmöisen taitojen harjoittaminen auttaa meitä olemaan läsnä näiden haastavien ajatusten, tilanteiden, tunteiden vallitessa ja valitsemaan toimia meidän ehkä arvomaailmasta käsiä, mitä me halutaan saada aikaiseksi. Ja myös aika ärsykkeen ja reagoinnin välillä pitenee. Meidän on helpompi tehdä tätä valintaa. No, tämä toki myös, että meillä on tämmöisiä omia mielensisäisiä narratiiveja, mihin me helposti samaistutaan. Ja tämä voi blokata meitä toteuttamasta vaikka asioita elämässä. Ja tähän tämmöiset tietoisuustaitoharjoitteet on erinomaisia. Ja kuten sanottu, auttaa meitä suhteessa ongelmaan. Rentoutuminen. Tämä onkin hyvä, että mitä se rentoutuminen on. Jos jännitys on sekä psyykkinen mielentila että tämmöistä lihaksen jännittymistä kuvaava tila, niin rentoutuminen on just päinvastaista. Se on vapautumista jännityksestä. Miksi sitä kannattaisi harjoitella? Ollaan huomattu, että meidän verenpaine laskee, sydämen lyöntinopeus laskee, hengitysnopeus ja hapenkulutus laskee, kehon erittyy mielihyvähormoni. Pitkäaikaisia vaikutuksia on taas, että meidän tämä itsenäinen hermostotoiminta tasapainottuu. Ollaan huomattu, että vaikutusta myös ahdistuneisuusoireisiin, masennusoireisiin, stressinsietokyky kasvaa. Tämmöiset kognitiiviset elementit, näissä tulee kehittymistä. Myös meidän unenlaatu on parempaa. Kuinka voidaan harjoittaa sit rentoutumista? Se ei ole vaan, että ota iisisti. Tunnetuin lienee tämmöinen 1930-luvulla jo tämmöinen pioneeri, kun Jakobson on alkanut kehitellä näitä menetelmiä, niin tämmöinen lihasten progressiivinen jännitysrentoutus. Eli me jännitämme tiettyjä lihaksia muutaman sekunnin ja päästämme ne rennoksi ja käydään tällä tavalla kehoa läpi. Toinen tunnettu on tämmöinen saksalaisen psykiatri Schulzin menetelmä, mikä on tämmöistä itsehypnoosista niin kuin johdettu, on tämmöinen autogeeninen rentoutus. Eli pyritään vaikuttaa meidän mielen kautta suggestiivisesti rentouttamaan itseämme. Kolmas on tuommoinen tunnettu sovellettu rentoutus, Östin menetelmä. Mutta hyvä muistaa, että näitä on vaikka kuin paljon muitakin, ja tosi tärkeänä elementtinä jooga, jossa keho, mieli, hengitys on hirmu tärkeässä yhteydessä, mutta siihen ei perehdytä nyt. No, entäs hengitysharjoitukset? Mitä ihmettä ne on? Eikö me hengitetä koko aikaa? No, ollaan olennaisen äärellä, että kaikkiin rentoutumistekniikoihin yleensä liittyy tämmöiset hengitysharjoitukset. Ja lyhyesti pyritään kohdistamaan huomiota hengityksiä sen kontrolliin. Ollaan huomattu, että esimerkiksi syvä hengitystekniikka vaikuttaa meidän aivorunkoon ja sieltä hengitystä ja verenkiertoa sääteleviin keskuksiin. Tätä kautta voidaan vaikuttaa meidän hyvinvointiin. No, miksi kannattaisi harjoitella näitä? Se on suoraan yhteydessä hengitys meidän fyysistä virittyneisyyttä kontrolloivaan systeemiin. Meidän emotionaalinen tila vaikuttaa siihen, miten me hengitämme. Ja toisin sanoen, miten me hengitetään, vaikuttaa meidän emotionaaliseen tilaan. Ja aika samoja vaikutuksia, mitä tuossa oli mindfulness ja kehollisen rentoutumisen tiimoilta. Nämä on myös helposti opittavissa, voidaan käyttää missä vain ja edullisia. Tässä muutama syy. Miten voidaan harjoitella, niin näitä on myös monia menetelmiä. Ei lähdetä näitä käymään läpi. Kohta ihan vähän tuohon pallea hengityksen, kun tehdään pari harjoitusta. Mut mennään niihin harjoituksiin. Kuten tuolla miehellä tuossa on hienoja työkaluja, niin samalla tavalla me voitaisiin konkreettisia työkaluja saada arkeen. Tehdään yksi hengitysharjoitus ja tehdään yksi ankkurointiharjoitus. Tämmöinen vähän tietoisuustaitoon flirttaava harjoitus.
No hengitysharjoitukseen lähdetään vaan. Ensiksi pyydän teitä, ottakaa vähän hyvä ryhti ja laskekaa hartioita alaspäin. Ja tämän jälkeen pyydän, että viette toisen käden tähän rintakehälle ja toisen käden tuohon kylkiluut, missä just loppuu tuohon, missä alkaa tämmöinen pehmeämpi osa vatsasta siihen. Ja koko harjoituksen ajan tarkoitus olisi, että alakäsi liikkuu hengityksen tahtiin. Ja hengityssykli on, että me hengitämme 4 laskien sisään nenän kautta ja 6 laskien sisään, vähän niin kuin me puhallettaisiin kynttilää sammuksi, niin ulospäin. Eli lähdetään vaan toteuttamaan. Eli hengitetään 4 laskien sisään ja puhalletaan kynttilä 6 laskien. Neljän laskien sisään ja puhalletaan kynttilä 6 laskien. Otetaan toinen kiekka, eli 4 laskien sisään. Alakäsi liikkuu. Ja hengitetään ulos 6 laskien. Hengitetään sisään. Alakäsi liikkuu sieltä vatsasta pallean kohdalta ja hengitetään ulos. Eli yksinkertaisuudessaan hengitysharjoitus ei tarvitse olla mitään kummallisempaa. Me voidaan laittaa 3 minuutin tai 5 minuutin timeri ja tehdä tätä toista. Niin kuin näitte, tähän tuli tämmöinen suorakulman muotoinen boksi ja se auttaa muistaa, että 4 laskien sisään, 6 laskien ulos. Näissä on vähän eri koulukuntia, mutta tämä on oiva harjoitus vaikuttaa tuolta vakuushermon kautta. Tehdään toinen harjoitus, vähän tämmöinen tietoisuustaito, treeni enemmän. Eli tämä on tämmöinen ankkurointiharjoitus, jota voidaan käyttää myös, jos meidän ollaan voimakkaiden tunteiden vallassa. Eli me ei voida niinkään kontrolloida meidän ajatuksia tunteita, ainakaan tietyn pisteen jälkeen, mutta me voidaan kontrolloida, mitä me tehdään. Eli samalla tavalla, jos me seilataan laivalla satamassa ja aallot lyö, niin meidän kantsiin välillä heittää se ankkuria odottaa, että myrsky laantuu. Tämä on tämmöinen kolmivaiheinen harjoitus ja ohjeistan ja kerron vaikka omasta esimerkistä, miten tässä teen tätä. Eli ensiksi huomaan ja nimeen, mitä ajatuksia minulla on. Huomaan, että itse ajattelen vaikka, että ennätänkö pitää tämän määräajassa. Mitä tunteita sinulla on? Jännittää hieman, miltä tuntuu kehossa. Hartiat on vähän jännittyneitä. Jalat alkaa myös puutua, suuta kuivaa. No näitä ei lähdetä työntämään minnekään, vaan havaitaan nämä ja tehdään jotain fyysistä. Me voidaan kohottaa vaikka hartioita. Voidaan kiertää päätä, napsuttaa sormia. Kolmas vaihe on, että vieläkään ei lähdetä blokkaamaan ajatuksia ja tunteita. Ne edelleen on läsnä siellä, mutta käydään aistikanavia läpi. Mitä maistan? En juuri mitään, mutta suu on kuiva. Mitä näen? Näen peilin, näen sängyn, näen maton. Mitä haista? Vähän tämmöinen huoneilma ja nenän alla tuntuu viileyttä. Ja tätä 3 sykliä käydään läpi. Eli tärkeää tässä, että missä vaiheessa en ole työntänyt näitä ajatuksia ja tunteita pois. Olen huomannut, havainnut niitä, hyväksynyt, mutta tehnyt jotain fyysistä ja käynyt aistikanavia läpi. Ja jossain vaiheessa nämä aallot varmasti laantuu. Se on vain ajan kysymys. Mutta enemmän tässä opetellaan, miten ollaan niiden aaltojen kanssa. Katson kelloa ja ollaan loppupuolella. Muutama avainasia, mitä tästä olisi hyvä jäädä mieleen tästä lyhkeästä tiiseristä. Mielentaitoja, kehon rentoutumista ja hengitystekniikoita voi harjoitella. Ne ei ole mitään on-off-ominaisuuksia. Hyvä pitää malttia. Tässä ei välttämättä progressiota ole nähtävissä heti. Puhutaan, että voi mennä kuukausikin ennen kuin vaikutuksia aletaan näkemään, mutta silti tämä harjoittelu on hyödyllistä. Palauttavia elementtejä, kun treenataan, niin tärkeää, että ei lähdetä suorittamaan näitä. Eli se suorittaminen aktivoi sitä meidän sympaattista hermostoa.
ammattilaisia kannattaa hyödyntää. Ammattilaisten kanssa pystytään räätälöimään yksilöllisiä näitä, että miten lähdetään harjoittelemaan ja huomioimaan myös, että onko tarvetta tällaiselle. Ja että ei myöskään jäisi yksittäisen kertaan, vaan harjoiteltaisiin pidemmän kaavan mukaan. Tämä on tärkeää muistaa, että yksi koko ei sovi kaikille. Toinen tykkää toista, toinen toisesta. Ja joskus jopa tämmöinen liiallinen huomion keskittäminen voi olla vähän jopa, sanoisinko, haitallista. Me saatetaan liikaakin tarkkailla kroppaa. Eli tässä mielessä ammattilaisten hyödyntäminen on kulmakivi. Ja viimeinen dia, eli kirjallisuutta ja tietoa löytyy paljon. Muistakaa armaat lähdekriittisyys, tämä on aika villi länsi myös. Applikaatioita on paljon, mitä hyödyntää. Laitoin ensiksi tämän Leena Pennasen, joka on tuonut mindfulnessin Suomeen. Mutta myös Calm ja Headspace on tosi yleisiä, mitä käytetään. Kuormituksen palautumisen mittareita on myös paljon. On tämmöisiä kelloja ja Oura-sormus ja on First Bit-mittausta. Tätä pystyy myös Heltin kautta hankkimaan ja eri tapoja, millä mitata. Mutta aina se mittaminen ei ole myöskään itse tarkoituksellista varsinkaan. Eli tässä hyödyntäkää ammattilaisia. Nopsasti näytän promoaan. Sain juuri tietää, että meillä on tulossa tämmöinen takaisin työpaikalle juttu, joka on tosi hyvä. Eli koronan jälkeen nyt ollaan palaamassa työpaikalle ja tosiaan meidän voi olla hyvinkin kuormittavaa keholle ja mielelle, että palataan tähän. Ja tämä kuormituspalautuminen on tässä hyvin keskiössä myös. Me pyritään auttaa meidän asiakkaita ja jäseniä tässä, että se olisi helpompi palata työpaikalle. Ja tämmöinen onkin räätälöity paluu työpaikalle paketti meille, johon kuuluu ilmainen kartoitustapaaminen. Ja sitten valitaan tämmöiset sopivimmat moduulit, joista koostetaan teille räätälöity paketti. Mutta nettisivulta löytyy tarkemmin tietoa ja lunttaan kirjoitin ylös, koska meidän ihana ja huikea pro Mari Laari pitää veloituksettoman 30 minuutin helttivebinaarin tiistaina 25.5. Ja se on tällä takaisin työpaikalle yrityksen exit-suunnitelma etätyöajasta teema. Kiitos teille tässä vaiheessa. Tämä oli tämmöinen tosi sneak peek aiheeseen. Mielelläni puhun tästä myös enemmän ja Heltistä voi kysyä kaikista näistä myös. Ja muistakaa, kaikki Heltti-akatemian webinaarit on katsottavissa tuolla heltti.fi ja tästä lähetetään tallenne ilmoittautuneille ja myös on tulevaisuudessa katsottavissa tuolla. Kiitos mielenkiinnostanne. Oikein hyvää kevään jatkoa. Moi moi!